Se on personal trainer Arttu Pakkanen, moi. Tuleeko sinulla selkä kipeäksi työpäivän jälkeen treeneissä, juoksulenkillä tai salilla? No, mulle on käynyt tällä tavalla kans. Eli treenasin paljon, työ oli fyysistä. Ja sitten noidan nuoli iski. Koska en treenannut hyvin, palautuminen oli ehkä riittämätöntä. Tein oikeastaan maassa ne kaikki vatsarutistuksia sun muita. Vaan meidän pitäisi treenata niitä vatsoikin monipuolisesti toiminnallisesti, eikä olla aina siellä maassa makaamassa. Eihän me arjessakaan olla maassa makaamassa. Minäkin nyt seison, enkä ole missään maassa makaamassa. Katsotaan kolme liikettä, millä saat hyvät toimivat vatsalihakset ja vältyt niin, että selkäkin puhutu. No niin, eli ensimmäinen liike olisi meillä vatsarullaus. Eli meidän pitäisi täältä kääntää lantio tänne taakse ja rutistaa vatsaa kovaa yhtä, että saadaan kaikki lihakset aktiivisesti. Sitten ollaan tällaisessa asennossa ja lähdetään tuomaan noita jalkoja lähelle käsiä. Kova liike. Muista vaan pitää siellä lantiossa. Se kova rutistus. Saat kunnolla oikein tuntua. Sitten perinteinen lankku. Vai ei päästä tätä olkapäätä tänne alas. Vaan pidetään se koko ajan tuollaisessa kontrollissa. Lähdetään nostaa täältä. Ja kunnolla täältä rutistus. Voi mennä tänne vähän ylemmäs. Tää suoraan ylös. Ja toinen puoli. Viimeiseen liikkeeseen käytetään kumpparia. Eli otetaan kumppari vähän tiukkaa. Ja haarat auki, vatsa hyvässä pidossa. Sitten lähdetään tuolta keskilinjan kautta tuomaan vastakkaiselle puolelle käsi. Okei, tämä video alkaa olla tässä. Toistot on hyvä. Pitää se 10 ja 15 välillä. Suht raskaita saa olla. Ja alhaalla löytyy mun nettisivut tai jos on Facebookissa niin ylhäällä. Muista peukuttaa. Ei muuta kuin seuraava kerta. Se on morjesta.